Linda Lundberg, varalla Pasi Paananen, Mervi Ilonen, varalla Heikki Alanen, Virve Olli, varalla Markku Kujanpää, Ari Häkkinen, varalla Ilmari Anttila ja Ismo Kivi, varalla Merja Immonen. Anteeksi, minä. Ja hyväksytään esteilmoitukset ja sen jälkeen todetaan läsnäolijat. Hyvä. Ja paikalla tehdyitä kolme valtuutettua tai varavaltuutettua. Ja kokous voidaan todeta laillisesti ja päätösvaltaisesti todeta. Ja valitaan pöytäkirjan tarkastajat ja esitän, että pöytäkirjan tarkastajina toimisivat Marja Joukkula ja Keijo Kaunisto. Tyttäneen. Ja ennen kuin mennään listalle, niin todetaan, että kansa on puhunut eilen illalla ja eduskuntavaalit on pidetty. Ja haluan kaupunginvaltuuston puheenjohtajana ensinnäkin kiittää läsnä olevia valtuutettuja, ketkä ovat ehdolla olleet hyvässä ja näyttämässä kampanjassa. Ja yhden ehdokkaan saimme läpi Arkadianmäelle ja tullut sinänsä yritys Kari Rajamäkeä. Tässä kuitenkin haluamme nyt valtuuston puolessa onnitella ja kutsutaan kuka. Onkohan Marja Kokin vai onko Kim? Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvät ystävät. Todella työn vaihtoehtojen puolesta jatkuu ja kiitän kaikkia, joiden kanssa sitä on vaalien alla tehty, mutta toivon, että myös vaalien jälkeen se näkyy niin kaupungin valtuuston johdon kuin kaupungin hallituksen johdon ja kaupungin virkamiesjohdon kanssa. Jatkan itse suoraan Helsinkiin, SDP puoluehallitus auttaa aamulla valmistelemaan, miettimään tilannetta ja pidetään silta auki Helsinkiin meidän asioissa jatkossa. Pitää sanoa vielä Ristolle, että harkiten kyllä nyt luovun valtuutetun tehtävistä jatkossa. En niin herkästi kuin enemmän. No, tämä riippuu tulevissa pesteissä. No niin, ja sitten sen verran tehdään muutoksia, ei tehdä listakäsittelyjärjestykseen muutosta, mutta meillä on tuolla asiantuntijana pykälän 29 tai 20 myöntäminen keskustelun Teollisuuskylä Oy, Värejän Kavila Oy ja paikalla Teollisuuskylän tuottajan Jalan Hahtala ja sitten Värejän Kavilassa Kaino Arvonen, eli otetaan heidän tuo alustuksensa ja esittelypuheenvuoro tähän alkuun ja mennään sitten listalle ja käsitellään sitten tuo pykälä 29 aikanaan, mutta jos näin sopii, niin pääsee tästä lähtemään. Ei tarvitse kuunnella koko kokousta, mutta varmasti tähän mielenkiintoista olisi se. Päätsu vaan. Lisää kasvatalankasvatustavoitteet.
suurin piirtein samalla kasvustilanne tulee, kun yksiköt on pienempiä. Nämä pienemmät yksiköt tullut sitä kautta, että nyt meillä on paljon enemmän kokemusta siitä, miten Samen kanssa toimitaan. Me nähdään, että on paljon tarvetta lajitella sillä tavalla, että tarvitaan tosiaan paljon yksiköitä sitä varten. Tarkoitus on tosiaan on, että Keski-Savon teollisuuskylän puolella tehtäisiin tämä rakennus, koska tässä on arvio 4,2 miljoonaa euroa tästä rakennuksesta. Ja myöskin sitten rakennetaan tämä prosessi sisällä, joka on sitten investoinnin voimaa kokonaisuudessa ja yhteydessä. Tässä kustannusarvio tulee olemaan 1,3 miljoonaa euroa tämän prosessin osalta. Ja tarkoitus on ollut rakentaa niin nopeasti suunnittelemaan päästä, koska kaikki asiat saadaan järjestykseen kuitenkin niin, että kesällä aloitetaan ja harjoitettu rakentamisaika on noin vuosi siitä hetkestä eteenpäin. Tällä me sitten tähdätään siihen, että meillä on riittävästi tilannetta talouden käsittelyyn niin, että me saadaan sitä talouden jaotettua oikea-aikaisesti ja sitä loistava vuosia saadaan sitten jalostuksen kautta vietyä maailmalle. Tämä ehkä lyhyesti nyt tästä tämän hetken tilanteesta. Sitten kysymyksiä, jos on Kaivarukselle. Pasi Pannanen. Tuossa tuli mieleen, kun näitä tiloja nyt on vapautunut. Sitähän me ei ole ollut tiedossa silloin, mitä tänne olette etaproituneet. Mutta onko mitään mahdollisuutta ajatella sitä, että tätä tuotantoa lähtisi esimerkiksi siirtämään vapaana olevaan paperivaraan? Villinä ajatuksena heitetään, koska tarkoitus on niin kannattaa sellaisia vaihtoehtoja, joissa näitä niin olemassa olevia tiloja voitaisiin hyödyntää. Siellä olisi periaatteessa tiloja sitten tarjolla myös enemmän. No joo, meillä ei ole tiedossa siinä vaiheessa, että olisi syntynyt ja tehtiin, että lopaa kymmenen paljon tilaa. Ihan se on mahdollista. Mutta nyt tämän suunnitelman mukaan, joka ei ole tehty, niin tehtiin tähän aikaan se etenkin. Mutta tulevaisuutta ajatella sitä ei koskaan tiedä, mitä sitten tulevaisuus tuo tullessaan, ja jos me halutaan sitten lisätä kasvatuskapasiteettia, niin toki se on mahdollista. Sitten Pekka Vettä. Me joo, tässä muistan, kun lähtiin sitä edellistä takautta, 3 miljoonaa euroa silloin, niin perustettiin Lauren Vesilä Tuureen sun Lauren Vesilästä 9 muistauksella tässä. No nyt, minä en ainakaan valtuutettuna missään vaiheessa tietoa, että mikä on teidän tulevaisuuden energiamuotoilta, kun millä aloittaa sitä meidän tuottaa, jos tuodaan, jos tämä kannattaa ilmoittaa, että tämä aletaan alas. Jos on valtuutetulla meillä, se on tärkeää tietää, että tulisi takaa osoittaa, onko teillä markkinoilla tilauksia, onko teillä jo olemassa olevaa kapasiteettia, millä te voitte nyt markkinoida sitten, että onko se kannattavaa tulevaisuudessa. Sitten tuo 8 ihmisen työllistäminen, se on mun mielestä se 3 miljoonaa hyvin pieni. Ja sitten kuitenkin tämä selkää väärin kuin tämä EU, että taataan ja uskotaan ja ehkä. Että kyllä kuitenkin sen takauspäätöksen pohjalta pitää sitä ihan oikeastaan faktoja, että kaveria lähtee huomioon, kun on rahoitusta. No joo, ensinnäkin tuohon tämä Lauri lähtö, mitä me käytetään, missä on edellisessä käytettävissä. Suurin sen paikalla. Ja nyt me ollaan sen lisäksi, kun suoraan se on vähän vähemmän toimintoja markkinoinnissa ajatte sinne, että tämä Lauden lämmötila laski jonkun verran, niin se ei tee sitten kylmää, että mä riittän meille. Ja se prosessoinnin tehtiin tämmöinen löyhyllä tuolla lisälämmitysjärjestelmä, millä me paikataan näitä tämmöisiä hetkiä, millä saa riittävästi energiaa omeneetetaan. Ja sehän tulee jäämään sinne, vaikka mä tässä paperitehdä pienessä vuosi kysyikin. Ja sitten tästä itse tuotteesta, tästä kaviolaista, niin mehän ollaan nyt jo ensimmäisiä kaviolia eri otettu, otettiin tässä tämän vuoden vaihtaa. Ja ollaan tehty aika paljon testaamista sen kanssa, ja ollaan huomattu, että laatu on erinomaisen hyvää, mitä me täällä pystytään saamaan. Ja ehkä merkittävän asian siinä on se, että Varkaudessa on todella paljon vettä, mitä menee tästä meidän ohi. Ja sitä vettä hyvässä käyttöä, niin pystytään näitä kaloja sitten pitämään hyvässä laadukkaassa vedessä ja kaviarissa tulla samalla, kun se olisi luovakin. Ja nythän me ollaan lajitellut näitä kaloja hyvin paljon sitä varten jo, että me päästään näitä jalostustiloja käyttämään sitten valmistua toukokuussa.
nyt sitten, että miten se ajoittuu, jos puhutaan kalenterin vuodesta, niin uskoisin, että ennen joulukuun loppua ollaan kuitenkin yli 1000 loppuun pidetty kalenterin maailmalle. Ja ensi vuoden aikana vastaava määrä tulee olemaan suurin piirtein. Ja sitä sitten nousee ylöspäin. Oletetaan, että vuonna 2014-2015 meidän kokonaiskaupunki tulee olemaan suurin piirtein 15 tonnia vielä enemmän. Ja kuten totesin, että laatu on jo todettu ja me tiedetään, että mitä on tekemässä. Kiitoksia, Pasi Pannanen. Joo, puheenjohtaja. Tuossa niin näistä aiemmista takauksista ja näistähän seuraa sellainen tietynlainen järkkyys tässä teollisuuskiinteistöjen käytössä. Tämä regiokavira on erittäin hyvä asia. Tosiaan niin kuin Keto sanoi, niin tavallaan tämä ei ole kovin työvoimavaltaista ilmeisesti tämä tuotanto. Ja siihen liittyy kuitenkin kohtuullisia niin kuin riskejä tai sanotaanko ainakin vastuita kiinteistöjen muodossa, mitä me niin täällä kuntatalouden puolella ollaan käsittelemässä. Niin kiinnostaisi nyt tietää siitä, se, että kuinka paljon näistä aiemmista vaiheista olipa niitä tapauksia nyt päällä. Tähän ei varmastikaan teidän tarvitse vastata, jos täällä meillä valtuuston tulee parempi tieto tuolta kuntapuolelta. Ja sitten toinen, niin kuin, että onko Karibian kaviaarina niin kotipaikkana tämä valtaus, vai onko yhtiön kotipaikka joku muu kotipaikka? Sitten Pekka Ketun. Niin, nyt kun ollaan todettu, että kaviaari on hyvää ja ykkösluokkaa, niin kuinka monta toteutettu kauppaa? Oletko saanut yhtään kauppaa niin, että olisi tullut tässä? No, me ollaan kauppoja saanut. Tässä on vaan se tilanne, että me ei saa myydä sitä ennen kuin meillä on jalostustilat valmiina. Tämän kaviaarin kauppaa säännöstelee tämmöinen kuin siittestä. Se on sellainen järjestelmä, joka valvoo kansainvälistä kauppaa näiden puhanalaisten lajien suhteen. Ja meillä pitää olla sitten supa, ennen kuin me saadaan myydä sitä. Ja sitten supa meillä ei voi olla, ennen kuin meillä on elintarvikevuodesta, joka on hyväksytty käyttöön. Ja tästä johtuu niitä laskuja, joilla voi kirjoittaa, mutta meillä on toki valmiita kauppoja jo on. Kiitoksia, kun kerron niitä kauppoja. Niin, tämä edistys on tehty, niin koska odotatte sen päätöstä, että se on siinä mukana. Toisaalta tähän lisäkysymys, kun on kolme erona, eikö näin ymmärrä, että voi olla tietoa, että se on samalla periaatteella toimiva kaviaari. Että sitä kilpailuttaa ne tässä, ja sitäkin olen kiinnostunut niistä kaupoista. Ja kuntatalous on meillä kuitenkin niin tulevaisuus, meidän valtuutettujen tehtävä on pitää huolta, että täällä jonkinlaisia peruspalveluita pidetään. Risto Husukin ansiokkaasti kirjoitti meidän koulutuksen. Ja sitten meillä ei täällä ihmiset viihdy, niin ne on meille ihan oikeasti tärkeämpiä, koska siitä tulee se raha, millä me sitten tulevaisuudessa maksetaan niitä tehtäviä realisoituneita tapauksia. Joo, tuolla tuli kysymys Pasi Pääseltä noista takausten yhteisvaikutuksen tähän hankkeeseen, kun Virkola. Joo, aloin. Aiemmin takauksen ensimmäisen hankkeen sekkyvaiheessa oli 550 000, kakkosvaiheessa 320 000 ja kolmosvaiheessa 9 vuotta takaa. No niin, siinä saatiin vastaus. Muita kysymyksiä ei ole. Kiitoksia. Ja käytätkö alla vielä puheenvuorosta? Joo, siltä osin, että investointituki hakemusta sisällä ja investointituki on ilmoituksen mukaan tulemassa 35% niihin kustannuksiin, jotka ovat investointitukeen oikeutettuja. Kiitoksia. Tältä osin ei ole muita kysymyksiä ja me palaamme tähän pykälään tuossa sitten esityslistan mukaisesti. Mennään pykälään 26, omakotitalotontin vuokrasopimuksen uusiminen, ihanlainen oma keskustelu. Pykälä 27, tontin hinnoittelu ja luovuttaminen korttelista 12-12.03, Varkalla Korikoulu ja alan keskustelu. Puhujettu. Joo, Pertilä. Jäävä esiin, että oikein taito.
Merkitään pöytäkirja. Ja keskustelu. Pykälä 28. Varkauden keskusta-alueen strategisen yleiskaavan tavoitteet ja sovittiin, että kaupunkiarkkitehti Satu Reisko vähän avaa tätä kaava-asiaa sillä tavalla lähinnä, että mitä tällä strategisella yleiskaavalla tavoitellaan, mikä sen merkitys on ja sitten kysymyksiä, mutta semmoinen lyhyt katsaus sopii. Ole hyvä. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Strateginen yleiskaava on yleispiirteinen maankäytön suunnitelma, jossa osoitetaan muun muassa alueiden käyttötarkoitus, liikenneverkko, palveluverkko, suojelukohteet, erityiskohteet ja muita tämmöisiä tärkeitä asioita. Se yleiskaavan niin tärkein merkitys on se, että siinä tutkitaan esimerkiksi asuinalueiden suhde liikenneverkkoon ja sitä kautta saadaan sitten myöskin pohjaa. Pykälä 29, takauksen kohdalla keskustelun teollisuudenalueelle, Karjalan Kaviar Oy, ja sitten puheenvuoro tuossa kuultiin, ja Jyrki Haapa. Puheenjohtaja, no niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kollegat. Todetaan, että olette sekin myös jäävää tuolla itsensä. Onko liittyen tähän ja lisää jäävää? No niin, nyt. No nyt kun jäävät on poistettu päätä. Eli kysymys on vastaesitys, että tässä on puheessa. Mä kyselinkin, niin perussuomalainen valtuustoryhmä ei hyväksy 3 miljoonan euron lainatakausta Keski-Savon teollisuusprojektille, jonka kohteena on Karelian Kaviar Oy hankkeen edistysvaiheen toteuttaminen, eli kaviarin kasvatusaltaiden lisääminen kautta laajentaminen. Koska laitoksen työllistävä vaikutus on tällä hetkellä melko vähän, eli 870. Ja vasta 2014 arvellaan sen työllistävän 15, ehkä 15, 25. Ja äsken Hahtalan Alani sanoi, että ensi kuussa tuli sitä elvytöntä päätös siitä, paljon maksataan. Tässä kohtaa yhtiön tekevän selvitysyhtiön investointi hakemukseen ei ole vielä tullut lopullista, eli tämä on tulossa nyt toukokuussa alkanut. Kaupunginvaltuuston jäsenille ei myöskään ole selvästi kerrottu, onko tuotteet todellista kysyntää. No, tässä kävi äsken selvää, että ei ole saatu vielä lupia kaverioita. Tämä huomioon ottaen voidaan siirtyä sitten, kun tässä käsiteltiin, niin seuraava Varkauden kaupungilla on jo tällä hetkellä niitä myönnettyjä lainojen takauksia melkoisesti, eli yli 56 miljoonaa euroa. Ja meillä tosiaan, niin kuin tuossa totesin, niin Risto kirjoitti tästä Savonlinnan kohdasta, meillä on täällä huoli siitä, että meillä täällä viisi opiskelijat varuksen, että on pakko olla täällä ja muuta, niin näihin asioihin ihan oikeasti meidän pitäisi täällä kiinnittää huomioon, ettei tule niitä realisoitumisia. Sitten tässä, että mä esitän tässä valtuustoryhmän puheenjohtajan ominaisuudet, että päätös lainatarkkuun myöntämistä siirretään myöhempään käsittelyyn ja kaupunginvaltuuston tietoisuuteen tuodaan tarvittavat sen lisäselvitykset, joilla on mainitusta seikoista. Eikä nyt me saadaan tietää myös se, että tuetut täydellä. Kiitoksia, muita puheenvuoroja ei ole. Lähdetään keskustelemaan.
keskustelun aikana valtuutettu Keto on tehnyt asiassa siirtoesityksen. Esitystä ei ole kannattanut, joten kannatettu, joten kaupungin hallituksen esitys on. Eli on kirjallinen. Otetaan kirjallinen ja riivä mielipide tuonne kirjaan. Ja sitten pykälä 30 henkilöstökertomus 2010 ja henkilöstöjohtaja Tarja Paanen alustaa tästä lyhyesti ja tämän jälkeen kysymyksiä ja kommentteja hänen. Käsitelty on pyydetty kaksi aloitepuheen suoraan ensimmäisenä teille. Kiitoksia ja seuraava aloituspuheenvuoro Päivi Korppilainen.